Sieltä paikasta, mistä mä tämän sain, tää on niinku mummun talolta. Mummun ja papan vanhasta talosta. Tai papan kotitalosta. Saatu valonkatkaisija. Ja tää on vaan siisti muuten, mutta se on vähän ruostuneesta. Tässä on vähän railoa. Kyllä se toimii varmaankin. Tuolla on vähän ruostetta. Tässä hiua se pinta ja näin, niin napsuminen kuuluu. Se on niinku 3-napainen, se on 2 katkaisijaa. 3 johtoa. Se niinku 1 tulee, 2 lähtee. Mä en tiedä miten se toimii tässä, mutta tää tässä kuitenkin, mä otin tän talteen tuolta, että se ei ruostu enempää. Se on aivan siisti muuten, mutta se maalikin lähtee vähän näin. Maalia vain lähtee siitä. Hieno kappale. En tiedä onko tää joku 50- tai 60-luvun katkaisija.